Maito. Näin. Mika näyttää kuinka teemme hapollista maitoa. Nuo. Noin. Valmis. Ja se himpun verran vähän vaahtos, mut silleen kato. Maidolla on vähän silleen tapana. Mika täällä heittelee maitojansa ympäriinsä. Niin. Mika, pidä ne maidot siellä pullossa. Pääkouluun. Jep. Kato, Pääkouluun. katoppa kun maidolla on vähän tapana silleen vaahtoilla, kun Joo, se, nyt se vaahtois silleen, kun niinku sinä enemmän laittaa kuin happoja. Viimeksi se vaahtois paljon vähemmän kuin nyt. My bad, my bad. Tää on edelleenkin Mika tisky vaan. Minkä takia maitoon ei normaalisti laiteta happoja? Koska se vaahtoo. Tadaa! Tuon vaan. Tadaa! Paperi! Tuo! Paperitsi! Nuin! Nuin vain. Kato! Katoppa. Siitä. Kovaa! Wow. Kato! Se mossaa! Väärä suuntaan! Ja eikö sinne? Ajattelit My bad! nyt ska vi smaka lite hapollista maitoa. Yes, viska! Hörp! Valmis. Good! Hei, So hei! good. Toinen testiryhmä. Ilmeen. Eikö veike? Aika vittu. Ei paha! Se on outoa. Kaakaata messi tuli ihan vitu hyvä. Joo, me ollaan noin se yksi video, mutta tein hapollista kaakaa. Niin olikin joo. Nimenomaan. Nuo vaan. Tää on niinku vissu ja maidon sekoitus. Ehkä parasta ikinä. Valmis.